Tuo vielä lärppuuteksi kiinnostaa perinaa. Laitaan tuosta liikkeelle. Sinne menee Tomi Saarilampo nurilautailijoistaan, Rami Sirek Fodenen kärkeen. Tomi Saari kärjessä, ja mitäs Tomin takana tapahtuu, niin Tomi Saari on leedar. Harri Salo mattoineen tällä hetkellä, kakkosen Harri Salo ja tuo. Sitten tullaan Mersulla siellä, ja sehän on Tuomas Salo. Numerolla 26, Tuomas Salo siellä sitten hätyttelee ja haluaa mukaan tuohon kahinaan, ja kahinaan pääsee mukaan. Kun hän on kahden joukossa, ja mitenkäs Tuomas Salo tämän homman aikoo hoitaa, se nähdään hetken kuluttua. Kumminkin siellä on Tomi Saari, Ramikirin koodillaan. Hän on turvallisuuden johdosta. Harri Salo, Tuomas Salo Estrea. Reedi Paseri Rekkar Il, Tuomas Salo Pogalsa Poliite, Öka Po. Tuomas Salolla nyt sitten on viimeisiä yrityksiä, eli monta mutkaa ei ole jäljellä, niin kun Ruutunen lähtee heilumaan. Ja se Ruutunen kertoo sitten, että ykkönen ja kakkonen menee tuonne suoraan semiosastolle. Katsotaan, Tuomas Salolla huljat yritykset pyrkii sinne sisäpuolelle. Ei vaan pyri, vaan menee ohi. Tuomas Salo nousee kakkosesta. Tuomas Salo impoin Anto Toseeri. Ja sitten katsotaan, siellä tullaan edelleenkin Tomi Saari johtaa, se Tomi Saari komerastaa Etlatki Semi. Tomi Saari menee sinne, se asiaa tällä Ilma jatkopaikka jäi sitten Harri Salo, ja siellä jäi ilma jatkopaikka myöskin Sami Mäntyharja.